No niin, rakkaat siskat ja hyvät veljet. Tänään tapahtuu taas jotain ihanaa. Me saadaan Shane Duan annettua pois. Loistava juttu, todella loistava juttu. Sieltä viimeinen palane. Noin. Ja setti on complete. Käydään savamassa vielä poika tuolta. Siitä. Katos. Ja noin, ja noin. Shane Doan, 90 kokonaisuus, oikea laituri, voima hyökkäjä. PHTL, kiihtyvyys 87, tasapaino 93, kunto 90, jaksa polkea, nopeus 87. Lämäritarkkuus 89, lämärivoima 95, aika sairas. Sairasveto, todella hyvä pelaaja. Itse asiassa tää on kyllä. Tää on kova kortti, eikä toi nopeuskaan musta tunnu olevan niin kauhean ongelma, mutta hyvä kortti on. Annetaan tää pois jollekin. Käydään ensin iskemässä toi toinen palane meitsi Jaageri. Ja se pistetään tuohan noin. Näin. Enää 13 puuttuu. Ja sitten pääasiaan eli arvontaan. No niin, tässä on, mä oon kirjannut kaikki ylös. Eli 2 tikettiä Olobärille, 30 tikettiä Salamakytkimelle, sitten 3 Veesille, 3 Jombelle, 2 Datsukille, 4 Totaalille ja 4 Reaperille. Eli joku näistä hemmoista tulee voittamaan tämän pelaajan. Ja painetaan. Random. Ja totaali sieltä. Onneksi olkoon totaalille. Tosiaan totaalilla olikin 4 noita tikettiä, niin se oli suuri mahdollinen osuma Reaperin kanssa. Ei mitään, pistetään pelaaja totaalille ja lähetämme Bostonin kimppu seuraavaksi. Ja tosiaan, mitäs me Bostonin lähdetään metsästämään? Eli nämä pelaajat multa löytyy. Tuukka Rask, David Krejci, Bakes, Grug, Vatrano ja kotipelipaita. Ja täältä multa puuttuu muut. Joten mä tuun pistämään nämä, mitkä kortit multa löytyy tohon alas niin kuin viime kerralla. Eli sama sydämi kuin taas. Lahjoitatte mulle yhden pelaajan, joka liittyy tähän, tai yhden kortin, niin saatte yhden arvaan. Ja tällä kertaa me tehdään niin, koska näitä karboneet on niin hemmetin vaikea kerätä, niin jos sä ostat bronssisen arvan, mä pistän sen taas 4 000 yksilöinne, eli 4001, 4002, 4003 bronssikortteja tonne huutokauppaa, niin yksi semmonen tiketti vastaa 4 tikettiä, eli tällä tavoin me koitetaan saada nämä karbonit vähän nopeammin tehty ja ylipäätään seuraavaa heroa. Joten yksi pelaaja, yksi tiketti, tai yksi kortti, yksi tiketti, ja jos ostatte niitä 4 000 arpoja, niin ne vastaa 4 tikettiä. Joten koitetaan päästä vähän eteenpäin tässä touhussa. Joten tosiaan, kommentoikaa alle, minkä pelaajan lahjoitatte ja teidän PSN, tai jos te ostitte arvan, niin minkä arvan ostitte ja teidän PSN, niin eikö me saada tuota pikaa näitä enemmän heroja valmiiksi ja pistetään jakamaan. Mutta tosiaan, totaali voitti tämän arvonnan. Ja mitä tulee tähän Brent Burnsin arvontaan, niin meillä on nyt, jotkut oli ehkä ymmärtänyt väärin, että 20 oli max arpaa, mitä myydään. Ei, 20 arpaa oli se minimi, että Brent Burnsi lähtee myyntiin, ja nyt niitä on myyty 25. Eli niitä voi ostaa enemmän niitä arpoja, todellakin enemmän kuin 20 arpaa. Mutta 20 oli vaan minimi, että se lähtee, joten meillä on tällä hetkellä 25 arpaa myyty, joten se tulee kyllä sunnuntaina lähtemään. Mutta niitä arpoja on lisää, joten käykää ostaa, jos haluatte Brent Burnsin. Ne oli ne 5 000 arvat. Mutta tosiaan, tää oli tämmönen video ja ruvetkaa lahjoittamaan vaan pelaajaa lisää. Ja onnea totaalille.